Hello, hello, hello! My friends! Tänään puhutaan yrittäjien karmivasta, suorastaan helvetillisestä tilanteesta. Nimittäin, no, mä oon itsekin yrittäjä, niin tiedän kyllä hyvin, miten vaakalaudalla sitä toisinaan mennään. Ja sitten jos joutuu 2 vuoden tällaiseen limboon, missä esimerkiksi ravintoloitsijat on ollut, tai toisaalta vielä pahempi ehkä, hotellinpitäjät, nimittäin kun kaikki matkustuskin on käytännössä lämätty kiinni, niin siinä ei bisneksestä jää jäljelle enää yhtään mitään. Ja mä itse asiassa miettinyt jo pidemmän aikaa, että miten on mahdollista, että Suomessa ei siis protestoida tämän enempää. Mutta nyt ilmiselvästi alkaa tämä protestien esiinmarssi ainakin jossain määrin, nimittäin huomasin viikonloppuna somessa tällaisen kampanjan kuin Nyt riittää, hashtag Nyt riittää, ja tämän takana on alun perin Sirly Ylläsjärvi. Hän on yrittäjä useammankin alan, hän on itse asiassa hotelli, Aurora Estate-niminen tällainen boutique-hotelli Lapissa, ja sitten hän on myös markkinointitoimiston pyörittäjä. Ja nyt sitten me tehdään sillä tavalla, että otetaanpas tuosta puhelu Sirlylle ja kysytään, mikä meininki. Nimittäin nythän parasta aikaa, kun mä tätä videota teen, niin hallitus neuvottelee koronastrategian jatkosta. Ja tässä vaiheessa mä tiedän sen, että Sanna Marin on sanonut... Jaa, alo? Sirli. No, Puopolo tässä, terve, tubesta, moi. No moi. Sä tiesit, että mä soitan sulle, ja mä olin tässä just puhumassa sitä, että katsojille ja kuuntelijoille, että tässä vaiheessa, kun me tätä nauhoitusta tehdään, niin hallitus neuvottelee koronastrategian jatkamisesta. Ja nyt tiedetään se, että Sanna Marin on sanonut, että hyvin todennäköisesti joudutaan jatkamaan rajoituksia myös tammikuusta eteenpäin. Niin palataan tuohon kohta, se jäi mulla tuossa äsken kesken, kun sä vastasit puhelimeen, mutta kysyn nyt ihan ensimmäisenä tästä sun kampanjasta, hashtag Nyt riittää, niin mikä riittää? No, meillä riittää tämä ravintola-alan syrjiminen. Et näissä päätöksissä 2 vuoden aikana ei ole ollut minkäänlaista niin kuin yhdenmukaisuutta tai sitten järkeä. Meidän työntekijät ja yrittäjät alkaa olemaan niin kuin tosi huonossa hapessa. Ihmiset on velkakierteissä. Ja tästä kaikesta toipuminen tulee viemään niin kauan aikaa, että kukaan ei sitä vielä ymmärräkään. Niin me nyt vielä viimeisillä omilla voimillamme halutaan taistella kaikkien puolesta siitä, että tässä olisi edes joku järki tässä toiminnassa. Mm. Oletko joutunut irtisanomaan ihmisiä vai mitä saat, onko sulla henkilökuntaa? Joo, meillä on 10 ihmistä töissä, meillä on 2 firmaa, niin tällä hetkellä me tehdään kaikkemme, että meidän ei tarvitse lomauttaa tai irtisanoa ihmisiä, mutta se on tosi haastavaa. Että totta kai silloin, kun korona tuli ja ei oikein tiedetty, mitä tulee tapahtumaan, niin hyvinkin nopeasti jouduttiin sitten lomauttamaan koko jengi. Mutta kyllä me nyt pyritään sitten tämän taistelun avulla siihen, että meidän työntekijät sais tulla töihin suurin piirtein työvuorojensa mukaan. Meillä on esimerkiksi 2 tyyppiä töissä, jotka on vasta valmistuneita 2 vuotta sitten. Ne ei ole ikinä nähnyt edes mitään muuta kuin tätä. Niin. Miten tuossa toi Nyt riittää -kampanja, joka somessa pyöri, siinä on siis se video, mä näytin sen äsken tässä katsojille ja kuuntelijoille, no kuuntelette, ei sitä nähnyt, mutta katsojat näki, niin siinähän sä suoraan oikeastaan kohdistat Krista Kiuruun tämän kritiikin, niin miten paljon sua vituttaa toi sosiaali- ja terveysministeriön toiminta? No joo, mä laitoin Kristan nimen siihen, koska tämähän piti osoittaa sinne johtoon, jossa asioista päätetään, ja Krista Kiuru on siellä johdossa, että moni onkin sitä kritisoinut, että miten mä voin syyttää vain yhtä ihmistä. No en tietenkään syytä, mutta yleensä tällaiset asiat osoitetaan sinne johtoon, jossa ne päätökset tehdään. Ja siis totta kai mua harmittaa, mua niin kuin tuskastuttaa, ahdistaa, mulla on paha olla, mä oon surullinen. Mutta sitten samaan aikaan taas, niin mä oon saanut niin paljon positiivista palautetta siitä, että mä jaksan Heidin kanssa taistella tästä. Niin se taas antaa mulle semmoisen, että kyllä se niin sanottu vitutus muuttuu sitten sellaiseksi taistelutahdoksi. Ja siitä mä saan energiaa. Niin mä mietin siis, ei mua ihmetytä Krista Kiurun kimppuun hyökkääminen. Mä ymmärrän sen siis niin, että ei siinä henkilökohtaisesti Krista Kiurua kohtaan hyökätä, vaan ministeriä kohtaan, sitä asemaa kohtaan, että siinä jo vaihdetaan siihen tilalle joku toinen ihminen, niin se hyökkäys kohdistuu silloin häneen. Ja sitä paitsi Krista Kiuru on kyllä näiden, sanotaan, näiden rankkojen rajoitustoimien kannalla, niin lähestulkoon yksin siellä. Hän taistelee koko muuta hallitusta vastaan suurin piirtein, että hän saisi läpi näitä
ajettua. Ja kun sosiaali- ja terveysministeriö on tässä vastuuministeriö, niin silloin sillä on myöskin aika iso painoarvo, mitä hän sanoo. Ja siinä mielessä se menee ihan oikeaan osoitteeseen tuo kritiikki. No joo, ja sitten tässähän on vielä se hämmentävä asia, että THL ei suositellut ruokaravintoloille tällaisia rajoituksia, että siinä meilläkin meni kuppinurin, kun me saatiin kuulla, että tämmöistä ei suositella, mutta siltikin näin tehtiin. Meiltä on viety pääsiäiset, hiihtolomat, kaikki sesongit, ja nyt kun oli joulu ja uusvuosi, Lappi oli täynnä ihmisiä, niin päätetään, että ravintolat ei saa olla auki. Tiedätkö, kuinka monet mökkipileet tuolla oli? Siellä oli kymmeniä ihmisiä ahtautunut samaan paikkaan. Poliisit, vartijat, kaikki oli ihan kusessa. Ja siitä ei puhuta mitään. Siis niin. Mieti, miltä tuntuu vartijana mennä nykyään töihin, kun sä joudut tekemään varmasti myös niitä juttuja, jotka poliisi normaalisti hoitaa. Plus, että meillä ei ole tarpeeksi poliiseja täällä niin kuin pohjoisen alueella. Että sitten vaan ajatellaan, että joo, kato, siellä juo vähän alkoholia siellä ravintolassa, niin pistetään ne kiinni. Nyt me ollaan tehty tosi fiksu päätös. Ihmiset menee alkoon, ruokakauppaan, ahtautuu pieniin tiloihin, levittäytyy ympäriinsä. Se olisi parempi, että ne olisi siellä vaikka keskustan baareissa, missä pystytään vähän hallitsemaan sitä, sit, kun aina tulee niitä tappeluita ja riitoja. Sitten poliisit ei edes ehdi niihin paikkoihin. Olisi tosi kiva tietää näitä perheväkivaltatilastoja. Sitten kun vielä puhutaan Krista Kiurukin lasten ja perheiden puolesta puhuu, niin kyllä siellä varmaan on aika huonot oltavat, kun ryypätään sitten siellä kotona. Joo, mä voisin kertoa sulle tällaisen. Mä haastattelin eilen tuohon Uutisaamuun oikeusministeriöstä vaalijohtajaa, kun tässä on kato noussut esiin nyt se kysymys, että minkä takia silloin, kun oli kuntavaalit vuosi sitten, niin puhuttiin, nehän siirrettiin ne kuntaa vajaa vuosi sitten, kuntavaalit siirrettiin pahan koronatilanteen takia silloin. Ja nyt sitten kysymys on, että okei, meillä on taas vaalit ja nyt koronatilanne on vielä pahempi kuin silloin, että miksei nyt tehdä mitään. Ja sitten mä kysyin tätä sieltä vaalijohtajalta, niin hän sanoi, että rokotteiden myötä tilanne on muuttunut sellaiseksi, toisin kuin silloin kuntavaalien aikana, että terveysturvallisuus ei ole enää uhattuna. Ja sitten mä mietin, että jumalauta, että mä kuulin tämän eilen, niin muutamaa päivää aikaisemmin mä haastattelin ihmistä, joka kertoi mulle, että kuntosalit on kiinni sen takia, että terveysturvallisuus on uhattuna. Siis tämä ei ole johdonmukaista tämä toiminta, miten paikkoja suljetaan, minkä sulkemisessa on järkeä, minkä ei. Plus tässä on vielä se, että hyvin suuresta osasta noita toimia, niin niillä ei ole mitään varsinaista vaikutusta loppujen lopuksi sen epidemiaan. Nimenomaan. Ja tässä jotenkin oli niin hullua, kun itsekin olen matkustanut aika paljon tätä Helsinki-Ylläs-väliä ja tai Kittilästä lentänyt, niin koneet on täynnä, istutaan kuin sillit sumpussa. Sitten kuitenkin pyydetään, että olisi turvavälit, kun noustaan lentokoneeseen. Mm. Mitä järkeä siinä turvavälissä on, jos mun vieressä niin kuin hartiat kiinni istuu ihminen. Maskit saa ottaa pois, kun syödään ja juodaan. Aika pitkälle sai tarjoa alkoholia lentokoneessa kuitenkin ihan normaalisti, kunnes sinnekin tuli tämä rajoitus, missä ei myöskään mitään järkeä. Nimenomaan se, että ruokaravintolat ei saa olla 10 asti auki, koska ihan mun käsittääkseni korona tarttuu ympäri vuorokauden myös aamulla, niin kuin on apteekeissa, kaupoissa. Ruokakaupat on ihan tukossa, alkot on ihan tukossa, niin sitten me ei saada pitää meidän niin kuin hotelliasiakkaille ravintola auki. Meillä on 50-paikkainen pieni putikko tai pieni ravintola, jossa on 7 huonetta, niin sinne ei voi tulla ihmiset syömään. Et tässä ei niin kuin yksinkertaisesti ole mitään järkeä, sen takia me taistellaankin, että ei me voida enää hyväksyä. Kukaan muu ei tee sitä meidän puolesta. PAMI ei tee mitään, MARA ei tee mitään, ne ei edes lähtenyt mukaan meidän kampanjaan, mikä tuntuu ihan hirveältä, kun jonkunhan meidän puolia pitäisi pitää, mutta ei kukaan muu kuin me itse, ja sen takia nyt on nousemassa aika iso porukka sit sytyttämään niitä kynttilöitä, että me kuitenkin halutaan toimia vastuullisesti ja tyylikkäästi, vaikka tämä tilanne on ihan perseestä. Joo, tuli mieleen tuosta lentokoneen säännöistä, että tässä oli semmoinen amerikkalainen mies joitakin kuukausia sitten, hän testasi tätä sääntöä Yhdysvalloissa siten, että hän meni lentokoneeseen ja pani maskiksi sitten naisten alushousut naamalleen, ja se ei käynyt, ne heitti hänet pihalle sieltä, mutta mikä tahansa muu rätti hänellä olisi ollut siinä, niin se olisi varmaankin käynyt, että siinäkään ei ole ihan hirveän suurta logiikkaa, että mitä tuossa naaman edessä pitää todella pitää. Itse asiassa siellähän käännytetään pois tällä hetkellä, jos sulla on kangasmaski, Finnair tekee näin, mutta on käännytetty vaihtamaan tämmöinen kertakäyttömaski. Sillähän ei ole mitään väliä, mistä mä olisin kaivannut sen vaikka lattialta, mutta se kangasmaski ei käynyt, vaikka
En tiedä sit mitä väliä, kun niitä riisutaan ja laitetaan takaisin siellä tilassa. Mutta jotenkin olisi kaivannut, kun nyt mä saan ihmisiltä viestiä ympäri maailmaa, että hei, meillä täällä Espanjassa on maskipakko, mutta muuten kaikki rajoitukset on pois. Ja Ruotsissa on toimittu eri tavalla. Jokaisessa maassa tehdään omat päätökset, ja se on myös yksi ongelma tällä hetkellä. No, muualla maailmassa ravintolat on ollut paljon enemmän kiinni. No joo, Lontoossa on pelkästään 9 miljoonaa ihmistä vissiin. Meillä on Suomessa niin kuin vähemmän, koko Suomessa sen verran. Että kyllä päätökset pitäisi tehdä meidän kannalta, niin kuin, että mikä meille on paras, eikä sillä tavalla, että mitä muualla on tehty. Ja varsinkin tässä vaiheessa muualla maailmassa puretaan rajoituksia. Jotenkin tuntuu hullulta, että mulla ei ole oikeutta avata mun omaa ravintolaa. Mun työntekijöillä ei oikeutta tulla töihin. Tämä kuulostaa siltä, mitä mä oon kuullut 90-luvun hurjista niin kuin lamatarinoista, että ihmiset on menettänyt kotinsa, kun niillä on maksettu 10 euroa talosta, vaikka se olisi 3 miljoonaa arvoinen, tälleen niin kuin rajusti sanottuna. Että yhtäkkiä tätä samaa tehdään meille, että meidän niin kuin oikeudet viedään. Niin, miten nyt sitten, me ei tässä vaiheessa tosiaan tiedetä, kun tätä nauhoitusta tehdään, niin mitenpäin tämä strategia tästä muodostuu. Hallitus neuvottelee siitä tänään, he eivät saa sitä tänään valmiiksi, se tiedetään, mutta se tässä lähipäivinä joka tapauksessa valmistuu. Me tiedetään nyt se, että todennäköisesti nämä rajoitukset tulee jatkumaan, koska HUS esimerkiksi painostaa siihen ja tämmöinen yleinen tunnelma on, että sairaanhoidon kapasiteetti on aivan äärirajoilla. Vaikka tosin esimerkiksi tänään juttelin Keski-Suomen sairaanhoitopiirin koronanyrkin johtajan kanssa, niin hän sanoi, että ei täällä ole mitään ongelmia, että täällä on ihan väliä tällä hetkellä. Mutta anyway, jos nyt tästä tämä kääntyy niin, että nämä rajoitukset edelleen jatkuu, niin mitä te sitten teette? En mä tiedä. Joku sanoi, että muissa maissa on vaan yksinkertaisesti pidetty auki, että tosi moni yrittäjä on lähtenyt siihen. Mehän yritettiin ehdottaa silloin tuossa joulukuussa, että voitaisiko me teettää kaikilla, niin kuin, että niillä olisi negatiivinen testitulos, että ne pääsisi sillä ravintolaan sisään, koska tässähän halutaan välttää sitä, että korona leviää. Me yritettiin olla vastuullisia ja tarjota vaihtoehto, ei käynyt. Me yritettiin sanoa, että ei me suostuta tähän, niin meillä tuli avilta semmoinen puhelu, että nyt on varmaan vaan parempi suostua. Ja yksihän me ei pystytä niin kuin vaikuttamaan, sittenhän meidät vaan pistetään kiinni, mutta en tiedä sitten, mitä yrittäjät tekee, kun meillä ei oikeasti ole enää muuta mahdollisuutta kuin joko nousta vastarintaa ja pitää auki, mikä tuntuu rikolliselta. Mä en tiedä, musta on tullut rikollinen sitten yhtäkkiä, jos mä pidän mun ravintolaa vaikka 8 asti edes auki. Ja yksi, mitä mä oon tässä miettinyt, että nyt ilmoitettiin tämä tukipaketti niin kuin näille yökerhoille ja näille, että miten paljon on laitettu rahaa siihen, että ravintolat on suljettu ja se ei kuitenkaan riitä meille, se ei ole oikeasti se, mitä me ollaan menetetty. Miksi sitä rahaa ei ole pistetty siihen sairaanhoitoon? Miksi sitä rahaa ei ole pistetty sairaanhoitajille ja keskitytty siihen alaan, että kun tähän tiedettiin, että tämä tulee jossain vaiheessa räjähtämään tällä tavalla, sitä on ennustettu. Miksi ne, jotka on nyt siellä, joka sen työn tekee ja pitää niistä ihmisistä huolta, niin miksi ne ei saa sitä rahaa? Vaan meidät pistetään kiinni ja sitten meillä annetaan jotain hiluja, joka on sitten kuitenkin yhteensä 100 miljoonia euroja. Joo, tämä on yksi kysymys siis. Kommentoin ensin tuohon muualla maailmassa, Hollannissa muistaakseni, siis sadat ravintoloitsijat yhtä aikaa vaan päätti avata ravintolat tästä kiellosta huolimatta. Ja sehän aiheuttaa sen niin kuin lainsäätäjän näkökulmasta tai viranomaisen näkökulmasta, että ei ne pysty reagoimaan. Siellä niitä yksinkertaisesti on liikaa niitä niin sanottuja rikoksentekijöitä siellä. Eli mä en tiedä, mihin se lopulta kääntyy, mutta toki yrittäjät ottaa siinä helvetinmoisen riskin, että sehän on laitonta, ja sitähän ei voi tietää, mitä siitä sitten lopulta seuraa. Että kyllä mä sen, kyllä ne isolla riskillä vetää, mutta toi on tietenkin lopulta sitten ehkä ainut vaihtoehto, jos mitään muuta ei ole näköpiirissä. Mutta sitten tämä toinen, niin sehän on just näin, että 20 miljardia on otettu velkaa viime vuonna esimerkiksi tämän koronakriisin hoitamiseen, ja nythän ongelma on sairaanhoidon kapasiteetin riittämättömyys. Sehän se on, mikä se ongelma tässä on. Niin johdonmukaisesti voi sanoa, että okei, no miksei sitten lisätä sairaanhoidon kapasiteettia? Okei, siellä tulee tiettyjä ongelmia vastaan, kuten just henkilökuntavaje, mutta kun maksetaan riittävästi, niin henkilökuntaa rupeaa löytymään ja 20 miljardia siitä varmaan riittäisi. Ja sitten toinen ongelma on tietysti se, että mitä sitten, miksi sitä kapasiteettia, kun sitä kapasiteettia kasvatetaan kertaalleen, sitten korona menee ohi, niin sen jälkeen se seisoo tyhjillään.
se kapasiteetti. Eli se pitäisi olla jonkunlainen reservi tai jotain sellaista, kehittää jotain, mutta joka tapauksessa oli se vastaus mikä tahansa, niin se tuntuu oikeudenmukaisuus, siis minun oikeustaju sanoo, että ei, se ei voi mennä niin, että jos ongelma on sairaanhoidon kapasiteetti, niin yrittäjät joutuu silloin maksumieheksi ikään kuin siitä. Se tuntuu älyttömältä se ajatus näin. Joo, no mutta onko teillä sitten, oletko miettinyt sitä, että sä että tämmöistä Hollannin mallia, että avaatte vaan ravintolat. Niin, no siis siihen me tarvittaisiin vaan totta kai tosi moni muukin yrittäjän mukaan, että kyllä me ollaan se todettu tässä porukalla, että nyt on meidän ihan itse tehtävä jotakin, kun tuntuu, että kukaan ei kuuntele, kukaan ei vastaa. Mehän lähetettiin Sanna Marinille kirje, toivottiin, että sieltä olisi niin kuin joku vastaus, edes joku ei hän vastaa, mutta edes joku, kun me ei saada mitään perusteluita eikä vastauksia tähän, että minkä takia ravintoloita kohdellaan tällä hetkellä näin. Sen mä vielä ymmärrän sen yökerhoasian jollain tasolla, mutta sitten heille pitäisi olla myöskin niin kuin heti se korvaus tiedossa, mitä he siitä saa. Mä oon saanut aika paljon sellaisia kommentteja, että se on sun koulutuksessa vika, kun sä et osaa vaihtaa alaa silloin, kun tulee tämmöinen tilanne. Eli mun olisi pitänyt niin kuin jättää mun yritykset ja kaikki ja vaihtaa alaa. Tai että mun pitäisi mennä vähän yhteiskuntaopin tunnille, että ei yksi politiikka pysty tämmöisiä tekemään, tai ei se johdu politiikasta, vaan se johtuu koronasta. No luojan kiitos, mä oon saanut myös sitten kirjoituksia ja vastauksia politiikoilta, tai ollut poliittista uraa luonut 20 vuotta, ja sanoin, että kyllähän tämä nyt siltä vaikuttaa, että tämä on vaan poliittista valtapeliä. Ja sitten nyt, kun oli tämä viimeisin tiedote, jonka katsoin, kun siellä yksi pilkuili koko ajan vieruskaveriaan, kun toimittaja kysyi, että minkä takia, tai mihin nämä perustuvat nämä ravintolasulut, onko teillä mitään fyysisiä lukuja, niin hän koko ajan vilkuili sivulle, kun eihän hänellä ole mitään. Sitten kun katsotaan THL:n sivulta, että mikä meidän niin kuin ruokaravintoloiden se riski on, niin me ollaan siellä ihan ykkös-kakkosnumeroissa. Kun ei kukaan kerro mitään, niin pakkohan me jossain vaiheessa alkaa toimimaan sitten. Mitä me tehdään, niin sitä en tiedä, mutta kyllä me varmaan jotain keksitään. Sehän on sama kuin kuntosaleillahan on tämä. No ensinnäkin sanon vielä yhden asian, en viittinyt keskeyttää äsken, mutta kommentoin tätä, että se on nimenomaan politiikkaa, eikä mikään virus. Ei virus sulje yhden ainutta ravintolaa, vaan poliitikot sulkee. Ne voi ihan yhtä hyvin olla päättää olla sulkematta. Että nyt vaan päättää sulkea, eikä se ole mitenkään mihinkään lakikirjaan kirjoitettu. Floridassa ei suljeta yhtään mitään. Ei siellä ole minkäänlaisia mitään pakkoja mihinkään suuntaan. Siellä ihmistellään täysin normaalia elämää. Eli se on ilman muuta poliittinen päätös, mitä tehdään. Joo, mun piti sanoa jotain. Niin tämä kuntosaliasia vielä, niin siis mä haastattelin yhtä kuntosalin pitäjää tässä ja nyt en muista hänen nimeään. Johanna jotakin, voin tarkastaa sen jälkikäteen, mutta anyway, hän kertoi, että kun he pyörittää, heillä on useita kuntosaleja ympäri Suomea ja pohjoisessa muun muassa, niin he oli aviin sitten yhteydessä, että mitä helvettiä, että miksi te suljette salit ja muuta vastaavaa, niin avista vastattiin, että joo, että eihän teidän kaikkea liiketoimintaa siellä kuntosalissa täydy lopettaa, että te voitte esimerkiksi järjestää siellä häitä tai syntymäpäiviä. Tämä oli avin vastaus. Tämä oli minusta siis aivan absurdia, toki, että sinne ei voi tulla ihminen treenaamaan, nostelemaan painoja, mutta siellä voidaan kyllä järjestää häät. Joo. Ja siis tämä, just mitä tämä stressi on aiheuttanut ihmisille, että kun on fyysisiä oireita, rytmihäiriöt, niin kuin uupumus, vatsaongelmat, kaikki, ja sitten se, että sulta, että vielä kaiken tämän keskellä, että ihmiset haluaa mennä kuntosalille ja voida hyvin, niin sekin kielletään, mikä tuntuu todella oudolta. Ja sitten puhutaan kuitenkin, että me ollaan kaikki samassa veneessä ja että me ollaan kaikki niin kun, tavallaan painitaan tämän saman ongelman kanssa, niin sekin on tosi epäreilua. Että no ei me kyllä painita. Että kyllä meillä on niin kun, aika monella erilaiset ongelmat nyt tällä hetkellä. Niin ja siihen ongelmaan on mahdollista muuttaa suhtautumista. Että jos tavoitteena on nolla tartuntaa koko ajan, nolla kuolemaa, niin se ei tule tapahtumaan koskaan. Se virus on pysyvästi täällä, se tulee aina infektoimaan ihmisiä. Aina tulee kuolemaan tietty määrä. Ihmisiä kuolee joka tapauksessa johonkin. Ne kuolee joko koronaan tai johonkin muuhun. Niin kauan kuin se infektio, niin kauan kuin se virus ei kokonaan mene pois, niin kauan siihen tulee ihmisiä kuolemaan. Eli se on vain hyväksyttävä, että tietty määrä ihmisiä kuolee. Niin tehdään kaikkien muidenkin virusten kohdalla. Influenssan ja HIV-viruksen, minkä hyvänsä kohdalla. Että siis ajatus siitä, että tähän ei koskaan kukaan kuolisi, tai tartunnat saattaisi jossain vaiheessa jotenkin loppumaan, se ei tule koskaan tapahtumaan. Eli näin ollen täytyy vaan muuttaa suhtautumista ja asettaa joku raja, hyväksyä jokin määrä infektioita ja edelleen
sitten lopulta myös kuolemia, mikä tietysti ei ole mitenkään toivottavaa, mutta se on realismia. Niin, niin kuinka moni on kuollut tällä hetkellä johonkin ihan muuhun, niin kuin vaikka viinaan? Mitkä on itsemurhaprosentit? Miten kaikki ne, jotka on tällä hetkellä jonossa, odottaa leikkauksen pääsyä muista syistä? Että kyllä tässä on epäreilua sit se, että ne ihmiset, jotka sitä apua myöskin tarvitsisi muista syistä, niin ei tule sitä saamaan. Plus tämä mielenterveyspuoli, niin se on aina ollut ylikuormittunut. Siihen olisi pitänyt tälläkin hetkellä varmasti laittaa rahaa, jotta sitten saataisiin ne ihmiset taas toimintakuntoon, kun tämä loppuu. Koska moni alkaa olemaan siinä tilassa, että ei enää se tavallaan itsehoito auta. Mm. Joo, ne niin kun, vaihtoehtoiskustannukset on aika kovat tästä. Ihan ilman muuta, että mä kuuntelin yhtä amerikkalaista podcastia, siinä sellainen tutkija spekuloi, kun Yhdysvalloissa tämä, mitä on upotettu rahaa, sehän on siis vähän tiedä triljoonia tai jotain niin kuin jumalaton määrä nollia perässä, minkä ne on jakanut ihmisillä kaikkea muuta. Sanoit, jos se sama raha oltaisiin pantu syöpätutkimukseen, niin syöpään olisi kehitetty 2 vuodessa rokote. Niin näillä, sillä on aina vaihtoehtoiskustannus näillä päätöksillä, ja nyt musta tuntuu siltä, että tämä on niin kuin poliitikolle tavallaan helppo, että niitä infektiolukuja on helppo seurata, että katsotaan tartuntakäyriä ja lukuja, ne on konkreettisia, me voidaan näyttää, että katsokaa, luvut menee alaspäin. Mutta ne vaihtoehtoiskustannukset, mitä sä tässä mainitsit, itsemurhat tai alkoholisoitumiset, oppimisvaikeudet, mitä ikinä siellä onkaan koulujen etäopetuksen ja muun takia, niin ne ei näy. Ne näkyy 50 tai 15 vuoden viiveellä. Ja siitä tämänhetkisen poliittisen päättäjän ei tarvitse välittää. Niinpä. Joo, näin se menee. Mulla oli joku asia vielä mielessä äsken, minkä taaskin tässä unohdin, kun mä rupean vaahtoamaan itse näistä. Tästä. Niin siis, joo, sellainen tuli vielä mieleen. Mähän siis kyllä tämä koronapassiasia, että tällä hetkellähän ajetaan lainsäädäntöön, tai siis muualla maailmassa, esimerkiksi Ranskassa on ja Saksassa käytössä koronapassi, joka edellyttää rokottamista. Siihen ei edes käy enää negatiivinen testitulos, enkä ole ihan varma, käykö siihen edes sairastettu sairaus. Että on pakko ottaa rokote. Ja tämähän on sitten taas, mä ymmärrän sen yrittäjien näkökulmasta, että Marakin ajaa tätä ajatusta, että se olisi näin, mutta se on kyllä törkeä perusoikeuksien loukkaus, että ihmisen pitäisi ansaita omat perusoikeutensa rokottautumalla noin 5-6 kuukauden välein. Ja sanoin tässä, että siis mä olen ottanut rokotteet, mulla ei mitään rokotteita vastaan, mutta mulla on ihmisten posketonta perusoikeuksien polkemista vastaan kyllä. Että tavallaan tässä, jos ajatellaan nyt teidän perusoikeuksiahan poljetaan koko ajan, koska teidän elinkeinonharjoittamisen vapautta rajoitetaan. Niin ei voi tehdä, mutta ei myöskään niin, että pakotetaan ihmiset ottamaan rokotus tasaisin väliajoin, jotta he voivat elää tai ansaita ikään kuin perusoikeutensa. Niin, tässä on vähän molemmin puolin nyt, että niille, jotka on ottanut rokotteet, on luvattu, että maailma aukenee ja elämä normalisoituu, niin ei tapahtunut, mikä sitten varmasti saa moni miettimään, että no miksi ne ottaisi niitä rokotteita, kun ei noilla noin on ottanut rokotteet, niille ei ole asiat yhtään sen paremmin. Että sehän on myös yksi syy, minkä takia tässä ollaan, se jakaa kansaa kahtia. Mulla on rokotteet, mulla on aina annettu ne, mulla ei tullut niistä mitään, eikä siinä sen, ja mä en kommentoi sitä niin kuin julkisesti, että kenen pitäisi tai kenen ei pitäisi ottaa, koska se on oikeasti jo tosi henkilökohtainen asia. Mutta just tuolla tavalla, että jos ensin luvataan, että ottakaa rokotteet, niin sitten te saatte elää normaalisti, sitten me otetaan ne rokotteet, vaikka monia on varmasti jopa pelottanut ottaa ne, mutta kun sulla ei mitään muuta vaihtoehtoa, niin sä otat ne. Mutta sitten ei kuitenkaan tapahdu mitään. Otetaan rokotepassi meilläkin käyttöön. Niin kuin Lapissa se oli peräti mitä 3-4 päivää ennen kuin sanottiin, että ei se olekaan enää käytössä. Hirveä työ siinä, koulutetaan jengi, vastataan ihmisille, jotka osa on tosi vihaisia siitä vielä, mutta me ollaan sille, että hei, meillä ei mitään muuta vaihtoehtoa, me otetaan ne käyttöön. Niin on tämä vähän sekavaa, että, ja siis kaiken lisäksi ne ihmiset, jotka on tullut hyvin toimeen keskenään ennen, niin saattaa olla ihan pahimpia vihamiehiä tämän asian takia. Että on se kyllä aika rajua. Niin kuin mitä meille on tehty kaiken kaikkiaan tällä hetkellä. En mä tiedä, mihin tämä maailma on menossa. Mä toivon, että ensi vuonna viimeistään mä voisin nauraa tälle kaikelle, että voitaisiin palata normaaliin, mutta tällä hetkellä tämä alkaa olla aika pelottavaa jopa. Niin, jos katsotaan, mitä muualla maailmassa tapahtuu, Kanadassahan otettiin käyttöön niin sanottu terveysvero, joka se koskee vaan
rokottamattomia. Eli rokottamattomat joutuvat maksamaan siitä, että eivät ota rokotetta. Ja se on tietysti, taustalla on se ajatus, että kun he kuormittaa, heillä on mahdollisuus suojautua ottamalla rokote, kun he eivät sitä tee, ja sitten joutuvat sairaalaan ja kuormittavat terveydenhoitoa, niin heidät pannaan maksamaan siitä. Tämä on se logiikka siellä taustalla. Mutta on se noin niin kuin perus- ja yhdenvertaisuuden näkökulmasta aika raju toimenpide. Ja nyt sitten, jos katsotaan, miten maailmalla tämä kehittyy, no Kiina on ihan oma lukunsa, että siellä ihmisiä suurin piirtein naulataan himoihin sisään. Eli tosi autoritäärinen meininki, mutta myös Euroopassa, eli Itävallassa on käytössä sakon uhalla pakkorokotus. Myös Ranskassa on käytännössä pakkorokotukset, koska rokottamattomat ei pääse kunnolla liikkumaan yhtään mihinkään. Saksassa on tulossa käyttöön sama, Italiassa yli 50-vuotiaille ja niin edelleen. Eli nyt jos katsotaan, niin Yhdysvallat on melkeinpä ainoita maita maailmassa, jotka puolustaa yksilön vapautta ja liberaalia yhteiskuntaa. Ruotsi on toinen. Siinä ne alkaa suurin piirtein olla, että yksi maa toinen toisensa jälkeen lipuu kohti semmoista autoritääristä meininkiä, jossa yksilönvapauksilla ei ole paljon mitään painoarvoa. Mutta pakko sanoa tässä vaiheessa se, että sitä on niinku melkein mitä vaan valmis tekemään tässä vaiheessa, että elämä vähän helpottuisi. Niinku, et ihan oikeasti. Ja sen takia, kun viime vuonna luvattiin, että sä otat ne rokotteet, niin oli jotenkin silleen, että fine, ei mitään, mä otan mielelläni, ei mua haittaa, kun on ollut kaiken maailman maailmassa, että sitten on rokotettu, niin pääsee helpommalla. Ja en ota kantaa siihen, että onko ihmiset päässyt helpommalla ja kaikkihan silti saa se ja tuleeko se kevyemmin ja näin. Mutta jotenkin se, että ne on vienyt senkin, että ne on aluksi luvannut sitä, että ei hätää, totta kai ne rokotteet, niin kyllä tämä tästä. Niin, ja nyt sitten niin kun tälläkin hetkellä siellä puhutaan, että lisää rajoituksia vaan. Mitä tästä niin kun maasta jää jäljelle, kun Suomi on pitkä maa, täällä on vähän ihmisiä. Se on muutenkin ollut jo se ongelma, niin mitä sitten, kun ne kaikki yrittäjät tai suuri osa ravintoloista menisi vaikka nurin? Kun joku sanoi sitäkin, että se on sun oma vikas, että sä oot lähtenyt yrittäjäksi. Jos tässä maassa ei ole yrittäjiä, niin mihin ihmiset menee töihin? Valtiolleko? Niinpä, joo, kyllä se, joo, näin se just on, että viranomaiset on tehnyt kyllä siinä varmaankin virheen, tai mun mielestä olen samaa mieltä siinä virheen, että on luvattu. Viranomaistieto on kuitenkin tietyllä tavalla, nauttii hirveän suurta luottamusta ja auktoriteettiasemaa useimpien silmissä. Ja sitten jos toistuvasti luvataan tai sanotaan jotain, joka osoittautuu hetken kuluttua vääräksi, niin se paljastaa sen, että eihän ne oikeastaan tiedäkään. Ne vaan arvailee. Ja tässä tilanteessa on tietyllä tavalla ymmärrettävä, koska ei kukaan oikeasti tiedä, ei kenelläkään yhtään mitään hajua, mikä variantti on seuraava, mihin se kehittyy, milloin tulee seuraava virus, miten rokotteet todella sitten siinä kun ne lasketaan, että ne voi kun faaseja näitä tutkimusvaiheita, niin se voi siellä osoittautua hyväksi, mutta sitten kun se lasketaan väestöön kunnolla, niin se on aina pieni yllätys, mitä tapahtuu. Ja kun nämä on kaikki arvailujen varassa, mutta jotain pitää sanoa, niin sitten lopputulos on se, että ammutaan sinne sun tänne ja sitten se näyttäytyy just sellaisena, että ei noi tiedä mistään mitään, kun ei ne oikeasti ihan hirveästi tiedäkään. Näin se vähän menee. Niin. Mä toivoisin niin kuin tässä vaiheessa, että kaikki, jotka kuuntelee tätä, koska nyt tämä on mennyt tosi rajuksi, tämä meidän ihmisten välinen taistelu niistä rokotuksista, että se osoitettaisiin se mielipide ja se niin sille hallitukselle ja sille, koska se on tosi väärin, että sä hyökkäät vaikka sun naapurin kimppuun tai sun entisen parhaan kaverin kimppuun tai jonkun ravintoloitsijan kimppuun, kun me vaaditaan rokotepasseja, kun ne on meille määrätty, kun se on ainoa tapa pitää se paikka auki. Ja mä toivon, että se järkevä kritiikki osoitetaan sinne, mistä tai missä ne päätökset tehdään. Et ei niinku oikeasti tapeltaisi enää keskenään, koska se on niinku pahinta, mitä me voidaan toisillemme tässä vaiheessa tehdä. Ja se oli myöskin se meidän kampanja-idea, mikä Heidi Seikkula, mun yhtiökumppani, on niinku, aloittanut tämän niinku kynttiläidean. Ja tämä, että perjantaina 7:00, niin voidaanko kaikki yhdessä sytyttää kynttilä ja olla yhtenäisiä sen sijaan, että me jatkettaisiin tätä ihan hirveätä tappelua keskenämme. Onko sulla siis tietoa jostain tämmöisistä, että naapurin kimppuun on käyty jostain? Ei, mutta siis just se, että kyllä mä niin kuin olen huomannut semmoista, että ollaan oltu ennen kavereita, ja sitten kun ollaan eri mieltä näistä rokotuksista, niin sitten ei olla kavereita enää. Tai just se, että joku sanoo ääneen jossakin
jostakin rokotuksista mielipiteen, niin sitten hyökätään tosi rajusti kimppuun silleen uhkauksilla ja muuta. Et onneksi niin kuin kiitos kaikille ihmisille, että mä oon saanut tosi järkevää, totta kai myös negatiivista palautetta, mutta se on ollut niin kuin asiallista suurin piirtein, että en ole saanut mitään uhkauksia, mutta kun mä tiedän, että sellaista tapahtuu nyt. Ja se on oikeasti tosi surullista. Et jotenkin saisi semmoista hyvän fiiliksen myöskin tämän kaiken keskellä semmoista niin kuin hyvää jaettua, että osoitetaan se oikeaan paikkaan. No mä muistan, mä en ole ihan varma, onko tämä urbaani legenda, mutta saattaa hyvin pitää paikkansa, että 20-luvulla, kun oli Espanjan tauti, edellinen tällainen paha pandemia, niin silloin ihmisiä ammuttiin, kun ne ei käyttänyt maskia. Että, nyt ei, ei olla sentään mitä vielä siinä pisteessä. Toivottavasti ei. All right. Sirli Ylläsjärvi, kiitoksia tästä puhelusta. Ja sähän oot, missä paikka, kun oot pohjoisessa Lapissa, tosi pohjoisessa jossakin? Missä teidän? Täällä Ylläksellä. Asun Ylläsjärven rannalla, joo. Tälläkin hetkellä katselemaan työkeikalla, niin tuonne ei niin kuin metsää vain ja ei ristin sielua missään. Tuleeko sun nimi Sirli Ylläsjärvi siis jotenkin sieltä vai? Joo, siis mun puoliso Aleksi Ylläsjärvi on Ylläsjärveltä ja heidän suku on, niin siksi olen nykyään Ylläsjärvi. Ahaa, joo, okei. Okay. Sulla on sama sukunimi kuin paikkakunta, missä asut vai? Tai se järvi, jonka rannalla. Se on selvä. No, se kätevää. Okei, okay, hei, kiitos tästä ja kaikkea hyvää. Toivottavasti pääsette harjoittamaan elinkeinoa pikapuoliin. Kiitos hyvästä haastattelusta ja tsemppiä sulle ja kaikille muille kanssa.